Hyvää huomenta minunkin puolestani. Olen siis Pasi Pohjola täältä THL:stä Reformit-yksiköstä. Kuten Arja tuossa esittelyssä sanoi, niin integraation kanssa on tullut painiskeltua sote-uudistuksenkin näkökulmasta. Ja nyt oikeastaan niin kuin onnistuneen integraation ytimet, tämä on tällainen niin kuin koonti toisaalta niistä haasteista, mitä nyt sote-uudistuksen kohdalla tullaan kohtaamaan, ja toisaalta sitten kärkihankkeetkin tietysti ovat osaltaan kytkeytyneet tähän näin sote-uudistukseen ja siihen liittyvän toiminnan kehittämiseen. Ja sitten tietysti niin kuin ihan sellaista kokemus, tutkimustietoa siitä, että minkälaisilla seikoilla on vaikutusta siihen, että miten tällaisia miten palveluiden yhteensovittamisessa onnistutaan. Nopeasti sellainen kertaus siitä, että mitä tämä palveluintegraatio sote-uudistuksessa nyt tulisi tarkoittamaan. No ensinnäkin meillä on niin kuin näitä erilaisia tarkastelutapoja, ja joskus nämä tuntuu menevän enemmän tai vähemmän sekaisin, joillekin ne on kristallinkirkkaana, eli tavallaan voidaan puhua tällaista hallinnon tason integraatiosta tai tuotannon integraatiosta, eli hallinnossa rahat on yhdessä paikassa, järjestäminen, johtaminen on niin kuin jollain tavalla yhteensovitettu, tuotannossa taas sitten mennään sinne tuotannon tasolle ja sovitetaan siellä olevia palveluita yhteen. Sitten tietysti voidaan katsoa tätä horisontaalista ja vertikaalista integraatiota, ja nyt, niin kuin Arja tuossa sanoi, niin nyt ensisijaisesti tämän päivän painopiste on tuolla horisontaalisessa integraatiossa, eli siellä vertikaalisessa siis. Voidaan katsoa ikään kuin, että ollaanko vaan niin kuin tiettyjen saman tason palveluiden yhteensovittamisessa vai sitten niin kuin eri tasojen palveluiden sovittamisessa. No mitkä on ne 5 tavoitetta, joita sote-uudistuksessa tälle integraatiolle on nyt annettu? Järjestämisen integraatio, rahoituksen integraatio, tiedon integraatio, palveluketjujen integraatio, tuotannon eli palvelukokonaisuuksien integraatio. Eli kohtalaisen kattava lista, voi sanoa jopa niin kuin kunnianhimoinen lista pyrkimyksiä, joita tällä lainsäädäntöuudistuksella koitetaan tavoitella. No miltä se näyttää tällä hetkellä? Järjestämislakiluonnos, joka tällä hetkellä on monen muun lain kanssa lausunnoilla, niin sanoo siitä kaikenlaista. Ensinnäkin, että sillä palvelujärjestäjällä eli maakunnalla on velvollisuus palveluiden yhteensovittamisesta, ja maakunnan on huolehdittava palvelua käyttävien asiakkaiden tunnistamisesta, paljon palveluita käyttävien asiakkaiden tunnistamisesta, palveluketjujen palvelukokonaisuuksien kuvaamisesta sekä tiedon hyödyntämisestä eri tuottajien välillä. Ja sitten vielä lisäksi on tuottajia koskeva säädös, jossa tuottajien on noudatettava näitä maakunnan kuvaamia palveluketjuja ja palvelukokonaisuuksia, varmistettava integraatio. Tämä on siis se, mitä järjestämislakiluonnoksessa sanotaan. Mä olen itse ollut mukana tässä tämän järjestämislakiluonnoksen vaikutusten ennakkoarvioinnin tekemisessä, vastasin siinä integraation kokonaisuudesta, ja nyt jos katsotaan, että mitä se THL:n tekemä ennakkoarvio sanoo siitä, niin on aika selkeää, että tämä järjestämisen integraatio toteutuu, maakunta järjestää ne palvelut, se on se palveluiden järjestäjä. Rahoituksen integraatio järjestyy tai toteutuu pääosin, eli valtion rahat kulkee maakunnan kautta tuotannolle pääasiassa. Toki siellä on sitten Kela-korvauksia ja muita, jotka sitten ikään kuin vielä ylläpitää tällaista monikanavarahoitusta. Tiedon integraation toteutuminen on haastavaa siinä määrin, mitä siinä järjestämislakiluonnoksessa sanotaan, ja se on tietysti tunnistettukin. Nythän tässä ihan pari päivää sitten tuli hallituksen linjaukset näistä ICT-asioista, jollain tavalla ainakin koitetaan puuttua nyt niihin tunnistettuihin haasteisiin, joita tähän liittyy. Kaikista epävarminta on tämä palveluketjujen palvelukokonaisuuksien integraation toteutuminen, erityisesti koska se on sellainen asia, joka tulee riippumaan paljon tästä valinnanvapauslinjauksesta ja siitä lainsäädännöstä. Minkälainen siitä tuotantokokonaisuudesta se maakunnan tasolla tulee, niin sillä on paljon vaikutusta siihen, että minkälaisia kannuksia, keinoja järjestäjällä on ohjata sitä integraation toteutumista. Eli jos ajatellaan näitä haasteita, mitä keinoja ohjata, sitten tietysti kun tuo tieto oli sellainen haastava, että miten me ikään kuin varmistetaan se,
tai varmistuuko se, että tieto liikkuu erikoissairaanhoidon, perusterveydenhuollon ja sosiaalipalveluiden välillä. Se ei ole ihan selvää. Meillä on myös niin kuin erityislainsäädännön esteitä siihen, että kuten tiedätte, että ei ole edes mahdollisuutta tällä hetkellä päästä tiettyihin tietoihin käsiksi. Sitten tietysti niin kuin, mikä on se osaaminen ja mitkä on ne keinot ikään kuin ihan rahoituksella ohjata sitä sitä tuotantoa ja toisaalta niin kuin mitä keinoja säädellä sinne markkinoille pääsyä maakunnilla tulee olemaan. Ja mitä sitten mahdollisuuksia tai kykyä on luoda mahdollisuuksia kannustimia tähän palveluintegraatioon näin yleisemmin. Nämä on tällaisia niin kuin haasteita, joita tässä niin kuin ikään kuin tulevaisuudessa on nyt nähtävissä, joihin jollain tavalla pitäisi ehkä pystyä vastaamaan. Ja nämä on sellaisia asioita, joita lasten, nuorten, lapsiperheiden palveluiden yhteensovittamiseenkin tulee niin kuin vaikuttamaan. No, jos mä ajatellaan, että minkä takia ylipäätänsä integraatiota palveluiden yhteensovittamista tehdään, teillä on varmaan niin kuin selkeä käsitys siitä. Mutta jos me katsotaan niin kuin laajemmin koko tätä niin kuin palveluiden käyttäjien kenttää, meillä on tietty ryhmä palvelukäyttäjiä, pieni ryhmä, joka tuottaa aika suuren osan kustannuksista. Oulun osalta selvityksissä oli, että 10% asiakkaasta tuottaa noin 80% sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksista. Toki tietysti aina voidaan kysyä, oletus on se, että sieltä 10% löytyy niitä asiakkaita ja asiakasryhmiä, joille palveluiden yhteensovittaminen, paremmat kokonaisuudet, paremmin yhteen toimivat palvelut varmasti tuottaa jotain. Ja niillä mahdollisesti pystytään tuomaan myös niitä asioita, joita Arjakin tuossa nosti, varhainen puuttuminen, oikea-aikaisemmat palvelut ja niin poispäin. Toki tietysti kaikki ei välttämättä ole niitä, jotka siellä hyötyy. Ja toisaalta tuon ulkopuolella voi olla jotain sellaisia, jotka hyötyy jollain tavalla tästä integraatiosta. Mutta tämä on ehkä tämä tällainen peruskuva. Ja sitten tietysti täytyy miettiä, että mitkä on ne palvelut ja yhteensovittamiset, sen keinot, joilla sitä toteutetaan. Joillekin saattaa riittää palveluohjaus tai muu. Jotkut taas vaatii niin kuin vahvasti yhteensovitettuja, yhteen toimivia palveluita. Sitten tietysti niin kuin on myös niin kuin, tällä hetkelläkin on käynnissä näitä tällaisia hoitoketjujen tehostamisia, joka on sitten taas toinen näkökulma. Ja sitä on tietysti tehty, mutta sekään ei ole välttämättä kauhean systemaattista ja koko maan kattavaa, jolloin niin kuin integraatiotarpeita tietysti on. Ja sitten tietysti voidaan miettiä, että tehdäänkö me integraatiolla palvelukokonaisuuksia vai palveluketjuja vai molempia. Ja tämä on tietysti sellainen niin kuin asiakastarvelähtöinen asia. Hallituksen linjauksissahan sanotaan, että ollaan tekemässä asiakaslähtöistä integraatiota, jolloin palvelut pitää sovittaa sen asiakkaan tarpeen mukaan, jolloin silloin pitää katsoa, että mitkä on ne keinot, toteuttamisen tavat, jotka palvelee tätä asiakasta tai asiakasryhmää. No, minkälaisia oletuksia yleensä integraation mahdollisuuksiin liitetään? No, parempi yhteistyö eri palveluiden välillä, palveluiden laatu paranee, saadaan kustannussäästöjä, asiakaslähtöisyys paranee. Nämä on sellaisia niin kuin yleisiä ajatuksia, joita palveluiden yhteensovittamiseen tai integraatioon liitetään. Ne ei ole kuitenkaan itsestäänselvyyksiä. Integroidut palvelut ei automaattisesti tuota kustannussäästöjä. Varmaan monet tietää, että se vaatii erittäin paljon tällaista toimintakulttuurin muuttamista ja uudistamista. Sen lisäksi siihen vaaditaan toimeenpanon tukea ja sitoutumista ammattilaista ja myös niin kuin asiakkaiden tasolta. Jos asiakkaat eivät osallisina omaan hoitoonsa, hoitokokonaisuuteensa, niin silloin helposti käy, että sitoutuminen siihen hoitoon myöskin on aika heikkoa. Ja sitten tietysti niin kuin, se ei ole mikään tae, se integraatio, että se on hoito tai palvelu on laadukkaampaa ja paremmin kohdentuvaa. Ja sitten tietysti, kun me puhutaan paljon asiakaslähtöisyydestä, niin se vaatii aika paljon asennemuutosta. Esimerkiksi katsotaan ihan sosiaalihuoltolain tavoitteita. Siellä on niin kuin tämä asiakaslähtöisyys hyvin keskeisesti. Lain mukainen monialainen palvelutarpeen arviointi. Mä olin just tuolla Lastensuojelun keskusliiton valtakunnallisilla lastensuojelupäivillä. Ja kyllä se kuitenkin se realiteetti on, että ei se aina se asiakkaan osallisuus ja asiakaslähtöisyys parhaalla mahdollisella tavalla toteudu, vaikka se on se pyrkimys ja jopa niin kuin lain tavoite. Eli
töitä riittää. No mä ajattelin, että kuitenkin sitten ei kannata vaipua epätoivoon. Nyt mä oon esittänyt kahden listan kaikennäköisiä haasteita ja ongelmia muuta vastaavaa, mutta et ei kannata niin kun vaipua epätoivoon. Meillä on varmaan täällä todella hyviä esimerkkejä siitä, miten tässä on onnistuttu. Itse kävin tuossa helmikuussa Pohjois-Irlannissa, jossa ollaan vähän niin kuin meitä pidemmällä tämän järjestelmän uudistamisessa, ja siellä on tämä integraatio otettu hyvin vahvasti keskeiseksi uudistamisen tavoitteeksi. Ja siellä on synnytetty 17 tällaista hoitokumppanuutta, jotka on tällaisia moniammatillisia ryhmiä, ja tavoitteena on ikään kuin sitä lähipalveluita tehostaa tällaisilla kumppanuustiimeillä. Eli pyritään antamaan enemmän hoivaa hoitoa kotiin, tehdä siellä asioita, ja sitten myöskin, kun siinä on moniammatillinen tiimi, niin sitä hoitoa pystytään kohdentamaan tarpeen mukaan. Eli ne ammattilaiset siitä tiimistä, jotka on niitä, joita tämä kyseinen kotona oleva ihminen esimerkiksi tarvii, ne tulee sinne paikalle, heidät pystytään kutsumaan sinne, niitä pystytään konsultoimaan ja niin poispäin. Miksi ne on onnistunut siinä? No ensinnäkin siellä on ollut vahva tavoitetila valtakunnallisesti viedä tätä eteenpäin. Toinen juttu on se, että se kehittämisvastuu siitä toiminnasta on annettu näille tiimeille itselleen. Niille on sanottu, että tätä pitäisi tehdä, mutta me ei tulla kertomaan, miten te teette sen. Te voitte miettiä, miten te teette sen. Te tunnette ne asiakkaat, te tunnette toimintatavat. Sillä tavalla ne on myöskin saanut sitoutettua ne toimimaan yhteistyössä. Ihan tällainen, että tuloksiakin on saatu. Eli kotona annettu hoito, sillä on pystytty säästämään sairaalassa vietettyjen vuorokausien määriä ikäihmisten kohdalla. Eli ne, jotka on ollut tämän piirissä, niin heidän osalta on tapahtunut tällaista säästöä. Eli siellä on usean sadan vuorokauden tai sairaalasänkyvuorokauden säästöä per kuukausi saatu aikaiseksi tällaisella toiminnalla. Oikea-aikaisempaa, paremmin kohdennettua, enemmän kotona annettavaa. Ei tarvitse kiikuttaa ihmistä edestakaisin sairaalaan tai lääkäriin ja takaisin. No saadaanko sillä parempia palveluita? Tuossa oli yksi hyvä esimerkki. Voisi sanoa, että ehdollisesti kyllä. Mutta se vaatii kaikennäköisiä asioita, joita tuossa jo vähän katettiin, että se ei voi olla pelkkää hallintoa, vaan sen täytyy mennä sinne tuotannon tasolle. Pitää olla oikea kohderyhmä, tämä tarvitsee, tämä hyötyy siitä, tälle kannattaa tehdä. Toiminnan hyvää suunnittelua asiakaslähtöisesti, asiakkaan laittamista hoivan keskiöön, tämä on ehkä se ydinjuttu. Tämän takia Skotlannissa on päästy eteenpäin, Pohjois-Irlannissa on päästy eteenpäin integraatiossa. Sitten tietysti niin kuin sitoutumista, johtamista, riittävää tukea, hyvä business case. Tämä on se Pohjois-Irlannin esimerkki. Niiden pitää esittää business case, että minkälaisia muutoksia he saavat tällä näin, tai oletettuja muutoksia. Ja sitten sitä seurataan, että okei, jos toi on niin kuin se, niin me annetaan teille näin paljon rahaa, ja sitten katsotaan, että toteutuuko se. Ja sitten jos se niin kuin näyttää, että okei, tämä menee, nyt me voidaan vähentää, tai ei ainakaan tarvitse lisätä resursseja sairaalahoitoon, vaan niin pystytään siirtämään sitä rahoitusta sitten sinne niin lähipalveluihin. Tietysti toimiva tiimi ja yhteistyö. Nopeasti vielä tähän loppuun tällaiset ehkä vähän niin kuin tarkemmat edellytykset, koska se nyt oli onnistuneen integraation ytimet, mitä siellä tarvitaan. Ensinnäkin edellytykset, kannusteet, mahdollistajat pitää olla kunnossa. Pitää olla niin kuin yhteinen rahoitus ja johtaminen, ICT, tiedon liikkuminen. Ne on niin kuin sellaisia peruselementtejä, joita siellä täytyy olla. Jos näitä ei ole, integroidun palvelukokonaisuuden toteuttaminen on todella paljon hankalampaa. Sitten on tällaisia mahdollistajia, ympäristö, tila, tietojärjestelmät, eli mitä käytössä olevia välineitä on tai tarjotaan, jotta sitä hommaa voidaan tehdä tehokkaasti. Ja sitten nämä kannusteet, nämä on erittäin tärkeitä, etenkin tässä tulevassa sotessa. Mitkä on ne korvausperusteet, joilla tuottajille korvataan siitä, että jos annetaan vain kapitaatioperusteisesti, että sulla on tällainen väestö täällä, näin sä saat tämän vertaa rahaa, ei niitä kiinnosta ruveta tekemään yhteistyötä, miettimään sitä kokonaisuutena. Jos taas niin kun rahoitetaan sitä hoitoa kokonaisuutena, niin silloin se on ihan eri juttu. Niillä on joku motivaatio. Ja sitten tietysti tulokset. Et pitää vaatia tai seurata tai saada tulokset.
Tulokset itsessään voi olla motivoivia asioita. Hei, me tehdään asiat paremmin. Hommat menee paremmin nyt. Meidän kannattaa jatkaa tätä. Sitten on tietysti se ihan se toteutus ja prosessit. Se täytyy olla kunnossa. Pitää olla suunniteltuja palvelukokonaisuuksia, palveluketjuja. Toiminnan tarkoitus, pitää olla joku tarkoitus ja tavoitteet sillä, että miksi integroidaan. Että ei vain integroida integroimisen vuoksi, koska se on niin kuin tällainen kiva juttu. Yhteistyö, koordinaatio, tarvittavat tukitoiminnot, että se homma toimii, sinne osataan ohjata ihmisiä, osataan tarjota sitä. Sitoutuminen ja asiakaskeskiössä, näitä käytiin jo äsken läpi. Ja sitten nämä tulokset. Palveluiden integraatiolla on joku tietty tarkoitus ja tavoitteet, tuottaa jotain, mitä ilman integraatiota ei saavuteta. Ei muuten kannata mitään palvelukokonaisuuksia tehdä. Ne voi olla monenlaisia, ne voi olla tätä noin rahaa, asiakkaan parempaa hyvinvointia tai niin poispäin. Sitten tietysti, että jos edellytykset on olemassa, prosessit toimii ja ne on kunnossa, toiminnan pitäisi olla tuloksellista. Ja sitten tietysti voidaan niin kun katsoa eri näkökulmista tuloksia, vaikka tämän Triple Aimin kautta, että mikä on palvelun laatu, asiakaskokemus, mitkä on vaikutukset asiakkaan hyvinvointiin ja terveyteen ja kustannusvaikutukset. Eli nämä on niitä elementtejä, jotka pitäisi olla. Kolme oikeastaan, edellytykset, prosessit, tulokset. Ne on ne, mitkä integraation ytimessä on, joita pitäisi pitää mielessä, kun niitä kehitetään, ja huolehtia, että ne reunaehdot toteutuu. Eli tässä näin lyhykäisyydessään integraatiosta. Kiitos. Päivää kaikille. Mä oon Jussi Mertsola, tuen Turusta TYKSin lasten- ja nuoriteknikan ylilääkäri. Ja mä edustan tässä tätä somaattista lastentautia, josta ei ole paljon kuulunut tässä koko LAPE-hankkeessa, mutta että uskon, että tässä vielä aika meillekin tulee keskustella tästä lasten terveydenhuollosta, somaattisesta terveydenhuollosta. Kiitos Pasi tästä mielenkiintoisesta esityksestä. Nyt kommentteja ja kysymyksiä. Joo, huomenta kaikille. Mä oon Minna Sinkkonen THL:stä ja mulle tuli sellainen ajatus tästä erinomaisesta esityksestä. Kiitos Pasi tästä, että jotenkin tämä, että mikä integraation taso tässä ehkä nyt jäi uupumaan ja näkökulmana, että on sitten tämän asiakkaan integroituminen yhteiskuntaan. Että jotenkin se asiakaslähtöisyys löytyisi sitten sieltä, myös sitä kautta, että palvelujärjestelmän tarkoitus on ilmeisesti tukea nimenomaan asiakasta integroitumaan yhteiskuntaan. Ja tämä on mun mielestäni sillä lailla myös merkittävä kysymys, että jossain vaiheessa on tehty sellainen arvovalinta palvelujen kehittämisessä, että esimerkiksi vanhusten osalta, että vanhuksia hoidetaan nimenomaan kotona. Et mun argumentaationi on, että se ei välttämättä ole aina se paras tapa integroida tai olettaa, että kaikissa tilanteissa asiakas olisi integroitavissa yhteiskuntaan, koska se voi johtaa myös niin kuin tällaiseen heitteilijätön kaltaisiin tilanteisiin. Tämä oli ehkä tämmöinen yleisempi kommentti tähän integraatioon. Tähän kuulemma mikki. Onko sinulla Pasi kommentti? Joo, vai vastaatko ensin? No joo, mä voin lyhyesti vastata, että se on varmaan ihan niin että aina pitää katsoa niin kuin sen asiakkaan tarpeen näkökulmasta, ja se oli oikeastaan se yksi pointtikin, mikä tuossa oli, että integraatiolla pitäisi tavoitella asiakkaan tarpeen mukaisia palveluita, ja välttämättä silloin niin kuin se esimerkiksi kotona hoitaminen ei ole kaikissa tapauksissa se niin kuin oikea asia, ja sitten tietysti miten ne ajatellaan, että integroiminen yhteiskuntaan, toki palvelujärjestelmä on niin kuin osa yhteiskuntaa ja se voi olla se yksi, mutta että jos niin kuin on muunkinlaisia sosiaalisia haasteita, niin sitten tietysti se palvelukokonaisuuden pitää olla sellainen, että se tukee niissä tarpeissa, niissä haasteissa, joita sillä asiakkaalla on. Kiitos. Joo, Marianna Pelkonen, STM. Mä olisin kiinnittänyt, kiitos tosiaan hyvästä esityksestä, mutta olisin kiinnittänyt huomiota siihen lukuun, joka tuntuu sitkeästi elävän, että kuinka moni tarvitsee näitä integroituja palveluja. Se on tämä maaginen 10%. Onko näin, että se on tuotettu täällä Oulussa niin aikuisväestön tutkimuksissa? Koska jos mitä me tiedetään niin kuin lasten ja nuorten
tarpeesta, niin se luku on paljon isompi, 20-25, joskus jopa suurempi, ja sillä tavalla ajattelet, että ei kai me odoteta lasten ja nuorten kohdalla, että ongelmat on niin kuin tosi pahat, että he on nyt niin kuin siinä kovassa ytimessä, että meidän pitää päästä liikenteeseen aikaisemmin, niin tuntuisi vaan, että suunnittelun perustajana niin meillä pitäisi olla niin kuin isompi luku. Olen ihan samaa mieltä, ja että tämä pitäisi minusta lasten kohdalla ottaa selvästi huomioon, tämä paljon aikaisemmin puuttuminen. Nyt siellä on kysymyksiä, mutta meidän täytyy varmastikin jatkaa, kun ollaan jo vähän myöhässä aikataulusta. Että seuraavaksi Tiina Vormisto Exotesta tulee kertoa Exoten palvelut integraatiotutkimuksen peilissä. Meillä on vaan ongelma nyt kuvan kanssa, niin me voitaisiin ehkä vielä muutama kommentti ottaa, että me saadaan tuo kuva tuonne. No niin. Hyvä. Jussi, täällä olisi Oulun vähän vastausta. Joo, sopiiko? Joo, eli olen Arja Heikkinen, sosiaalijohtaja Oulusta. Tämä on tehty tämä selvitys kaikista asiakassegmenteistä ja lapsiperheiden kohdalla erityisesti korostuu tämä paljon palveluita tarvitsevien osuus, koska ajatellaan lastensuojelua, lasten ja nuorisopsykiatria ynnä muita. Eli kyllä tämä on katsottu ihan kokonaisuutena. Siinä on myös somatiikka mukana, mutta se, että tehohoitoihin ja syöpähoitoihin emme niinkään voi vaikuttaa, mutta sitten näihin muihin voimme vaikuttaa. Joo, ja tuohon ehkä voi vielä täydentää, tuo oli hyvä täydennys. Se, että se 10% ei saa olla mikään raja, niin kuin että kaikki, jotka on sen ulkopuolella, niin heille ei tarvitse tätä tehdä, vaan kyllä se täytyy katsoa niin kuin myös vähän niin kuin alueellisten tarpeiden ja sitten asiakasta ikäryhmäkohtaisesti niiden tarpeiden mukaan, että ketkä ne siellä on, että se ei ole niin kuin sellainen yksiselitteinen. Ja toki tietysti, että jos katsotaan kansainvälisiä esimerkiksi Kaiser Permanent, joka on tällainen niin kuin ehkä kaikista pisimpään toiminut integroitu järjestelmä, niin siis ne arvioit vaihtelee, että siellä saattaa olla, voidaan puhua 3-5% tai sitten voidaan katsoa laajemminkin. Mutta ehkä se luku sinänsä ei ole se tärkeä, se ei ole se integraatio tai määrittävä raja, vaan kyllä se on ne palvelutarpeet, ketkä hyötyy niistä. Ja silloin se ei tule pelkästään tällaisen selvitetyn numeron kautta, mutta se antaa indikaatiota siitä, että millä tavalla ne kustannukset jakaa ja ainakin sen motivaation, että kyllä tässä täytyy jonkunnäköisiä toimenpiteitä kohdentaa niihin, jotka paljon palveluita tarvitsevat. Ja tietysti lapsiperheet, lastensuojeluasiakkaat on yksi tällainen ryhmä. Joko nyt kuva on kunnossa? Kuva on, mutta mä haluan korostaa, että Jukka Mäkelä THL:stä, tätä Marjana Pelkosen äskeistä viestiä, että me tämän LAPE-ohjelman kautta pyritään nimenomaan tulemaan aikaisemmin mukaan siten tavoilla, jotka ovat tehokkaampia kuin nykyiset, jotta ei tule niitä paljon palveluja tarvitsevia samalla tavalla. Että kysymys integraatiosta on ei siellä, missä tiedetään jo, että sitä tarvitaan, vaan nimenomaan etsiä, mitkä ovat ne integraatiomuodot paljon aikaisemmin, jotta ei tulisi sitä suurten palvelujen tarvetta. Kiitos. No niin, sitten Tiina, ole hyvä.